Tervetuloa mukaan Tutohokin pregameen. Tällä kertaa me käydään läpi vähän tuota vuoden ensimmäistä viikkoa, joka huipentui viime lauantain superlauantaihin. Sen lisäksi me suunnataan katseita tämän viikon matseihin. Tällä viikolla odottaa vierasreissu Heinolaan sekä back-to-back-pelit Vantaan kanssa. Tänään meillä vieraana on Tutohyökkäjät Niklas Näppi ja Eetu-Ville Arkioma. Tuton osalta vuosi 2018 oikein mukavan alun, kun viime viikon molemmat kotiottelut voitettiin ja yhteensä maali 9-0, niin mitä noista viikon matseista jää päällimmäisenä mieleen? No joo, että toi oltiin tehokkaita ja puolustettiin hyvin, että siinä se pääpiirteette. Miten toi viime viikon hyvä vire saadaan säilyyn myös tällä viikolla? No joo, totta kai, että hommia, että ei siinä mitään, ei lähdetä muuttaa mitään. Yksi Tuton isoista vahvuuksista on tällä kaudella ollut vahva maalivahtiosasto. Et Julle Pohjanoksa on koko kauden kärkkynyt siellä veskaritilastojen kärjessä ja nyt Markus Ruusu nappasi kaksi peräkkäistä nollapeliä. Niin minkälaisen itseluottamuspuustin se antaa joukkueelle, että pelaajat voi koko ajan luottaa siihen, että toi häkkipäinen kaveri hoitaa oman tonttinsa moitteettomasti joka ilta? Joo, kyllä molemmat veskarit on kyllä sillä tasolla, että mulla on ainakin ihan sama, että kumman sinne lyö uuni, että molemmilta näyttää se heidän päätehtävä onnistuva. Että ei ole. Totta kai se antaa meille iso niinku semmoiset, että luotetaan ihan täysin meidän veskareihin. Niin. Te matkaatte huomenna Heinolaan, missä sä pelasit viime kaudella. Ja viime matsin jälkipeleissä Tampereen veljekset Ahoniemi ja Ruusu antoi sellaisen kohtuullisen rekkautollisen kuraa Heinolan suuntaan. Niin onko se oikeasti niin paha paikka, mitä kaikki sanoo? No ei ole. Että on paljon huonompiakin paikkoja. Pitäisi olla onnellinen, että saa pelaa siihen. Niin, siellä Heinolassa pelataan tunnetusti taistelevaa ja tosi intensiivistä lätkää, niin millaista matsia sä odotat huomiselta? Niin, viimeksi kun me oltiin siellä, niin me oltiin kaksi erää aivan purjees ja sitten pelattiin hyvää kolmas erää ja tultiin voittajana, että varmaan aika samanlaiset hyökkäysvoittoista molemmilta joukkueilta. Heinolan reissun jälkeen edessä on back-to-back viikonloppu K-Vantaata vastaan. Ensin kohdataan perjantaina Turussa ja lauantaina reissataan Vantaalle, niin millaisia noi niin sanotut revanssiviikonloput on pelaajien näkökulmasta? No en mä, omalta osalta ainakin ne on vaan kaksi peliä, että ei sitä silleen sen kummemmin ajattele, että runkosarja on kumminkin pitkä ja paljon pelejä. Otetaan loppuun molemmille yhteinen kysymys yhdestä Tuton pelaajasta, eli Aki Juusela on 30 ottelun painanut 22 maalia, mikä on aika käsittämätön määrä, niin kertokaa te hyökkäjinä, että mistä tuo Jusun vire on peräisin ja miten se ylipäänsä on mahdollista? Mä en ole itse ainakaan yhtään yllättynyt, mä tunnen Akin monen vuoden takaa ja mä oon tiennyt sen Plaukoksen potentiaalia, kun katsoo sitä kroppaa, niin se on kovempi kuin NHL-pelaaja. Pelaajan kroppa on rautaisessa kunnossa mies, niin en mä ainakaan yhtään yllättänyt se maalimääristä. Niin, onhan se, jos sä NHL-pelaaja lyöt mestikseen, niin onhan se jälki sitten ton näköisesti, että en mäkään ihmettele yhtään, että tommosia maalimääriä tekee. Että saa nähdä, että mihin lähtee, varmaan KHL. Loppuun saatte vielä yleisökysymyksen. Tomi kyselee, että kumpi teistä mahtaa olla kovempi tuossa uudessa Call of Duty-pelissä? No mä oon ainakin pelannut enemmän. Yes, kiitos. Kiitos. Näille miettele siis kohti alkavaa viikkoa. Tuo perjantain kotiottelunahan on Tutoon palavan Jarmo Jokilan kotiinpaluottelu sekä kauden kolmas opiskelijapeli. Tuohon pelin opiskelijat pääsevät ilmaiseksi sisään, kun he näyttävät opiskelijakorttia tai pukevat haalarit ylleen. Tervetuloa matsiin! Kaupungin värikkäintä lätkää. Voitetaan, ja nyt päätyyn asti me mennään.